No niin, Patu nyt palaa kotiin ja me lähdetään nytten kanssa ajelemaan Kajaania kohti. Ja Pannaan sama säkki, ne ei luteita tuu, jos sattuu olemaan. Kyllä. No niin, nyt ollaan selvitty reissulta kotiin ja semmonen vaurio, että autosta on kannetiivistä on mennyt ja savua tulee. Polttaa nestettä aika paljon. Niin, että polttaa nestettä aika paljon ja lasinpyyhkiöiden rele meni tuossa Iin kohdalla, alkoi temppuilemaan, että piti ottaa se pois, mutta muuten ei mitään ongelmia. Ja autohan on erittäin loistava ajettava maantiellä. Ja kilometrillä tuli. Arvoiseppa Kalle opilta, tuossa mennään aina etuovi lukkoiteesta. On löysä tuo keppi. Tästä voi kuvata vähän, että minkälainen on tämä kuskin penkki. Tämä ei ole mikään hirveä häävi, tämä on vähän lösähtänyt, mutta hyvin siinä tuli matka vietetty ja kilometriä on tullut siinä oli 21 300 silloin kun lähdettiin, eli tuli 5247. Kyllä. Eli ihan mittava määrä. Soijallakin oli loistavat oltavat tuolla takapenkillä. Täällä on nyt vähän Abranan tuliaisia, mutta siinä ne istuu napotti.